tervehdys. On tosi tavallista, että kun menee johonkin tekemään ohjattua harjoitusta tai sitten tekee netistä löytyviä harjoituksia, niin jossain kohdassa sanotaan, että vie huomio sun hengitykseen. Ja sit voi tulla semmoinen olo, että mihin siinä? Hengityshän on ihan valtava ja tuntuu joka paikassa ja mihin mä nyt kiinnitän huomiota? Kokeillaan. Aloitetaan ensin niin, että laita silmät kiinni ja vain huomaa hetkeksi, että sä hengität ja sun keho hengittyy. Hengityksen voi jakaa moniin eri osa-alueisiin ja tehdäänpä näitä nyt muutama. Ilmavirta kulkee sun sierainten kautta sisään ja ulos silloin kun me hengitetään nenän kautta. Tehdään tämä ensimmäinen harjoitus niin, että laita huulet kevyesti yhteen niin, että hengität nenän kautta. Ja nyt tunne ilmavirran kulku nenässä. Se tuntuu sieraimissa, kun hengität sisään, kun hengität ulos. Saatat tuntea ilmavirran kulkua myös suussa, nielussa, syvemmällä kurkussa. Eli ilmavirran kulku on yksi tällainen asia, johon me voidaan hengityksessä kiinnittää se huomio. No sitten toinen. Vie huomio rintakehään. Ja jos laitat käden rintakehälle, niin saatat tuntea pientä liikettä, joka tapahtuu hengityksen tahdissa. Ulos hengittäessä meidän keuhkot tyhjenee, jolloin rintakehä menee vähän kasaan. Ja sisään hengittäessä meidän keuhkot täyttyy. Silloin käsi kohoaa aavistuksen. Tämä on yksi asia, johon me voidaan kiinnittää huomiota silloin, kun pyydetään kiinnittämään huomio hengitykseen. Sitten yksi asia, me voidaan kiinnittää huomiota hengitysten pituuksiin. Voit kiinnittää huomiota hengittäessä, kumpi on pidempi ulos vai sisään hengitys. Pistä silmät kiinni taas ja aisti hetken aikaa, kumpi on sulla pidempi, sisään vai ulos hengitys vai onko ne ihan yhtä pitkät. Sun ei välttämättä tarvitse laskea mitään, voit vaan noin niin kuin mututuntumalla hakea sitä pituutta. Nyt voit avata silmät. Tässä puhutaan hengityksen rytmistä. Eli meillä voi olla yhtä pitkä sisään- ja uloshengitys tai jompikumpi voi olla pidempi. Tai meillä voi olla taukoja sisään- tai uloshengityksen jälkeen. Ja osa meditaatioharjoitteista onkin sellaisia, jossa ohjaaja ohjaa tietoisesti sua lyhentämään tai pidentämään tai tauottamaan hengitystä tietyllä tavalla. Eli esimerkiksi tällaisiin asioihin voit kiinnittää huomiota, kun pyydetään viemään huomio omaan hengitykseen.